Tehdään tänään Brain Blaster haaste. Eli meillä on 5 Brain Blasteria ja sit jokainen laitetaan kerrallaan suuhun. Tai silleen, että 1 eka laitetaan suuhun, sit toka vaikka joskus 10 sekunnin päästä taas 3. Ja se ketä niinku ilmeilee tai silleen, se hävii. Ja aloitetaan. No joo. Mä pistän jo. Tee paha. Ei vitsi tahmaa. Olisiko sit toiset? Toiset. Näytöksiä. Teneekö muuten mahtuu meidän suuhun? Mä tiedän. Sitä on hyvää. Tai eka. Juu. Mulla on 2 täällä. Mistä 2 tänne ja sitten 1 tähän. Olisiko sit 3? Kyllä. Se aina melkein tulee se. Ja sit loppuksi noin 2 laitetaan samaan sitä sitten. Nyt tulee tuohon molta. Tekis mieli irvistää. Ei mulla vaan. Ei mulla vaan. Ei näy. Ei muu. Olisiko sinne 2 viimeistä? Kana ihan kohta. No, hei, kun kuulostuu. Lää vielä Mikko. En mä tiedä vittu. Ehkä niitä. Raspberry, kaikkein pahin. Eli nyt täällä 1, sen jälkeen 2. Juu. Vittu, tämmöset talvi. Ihan pahin. Leku. Mun tekis mieli yrittää sitä riittää. Sama. Karsemakosta. Ei vitsi se raspberry. Hyvän makuisin. Voi to mieli ihan suussa. 1, 2, 3. No. Tulee hiki näistä, tekee mieli irvistää. Sitten nää 2 lopuksi. Eli Black Coral, eli tää Mansikka ja... Eiku, mikä? Strawberry, mansikka ja tää... nyt kyllä on joku virvissä, mä niin tiedän. Niin mäkin hei. No toi raspberry on se kaikkein pahin hei. Niin sen takia ei se sattuu hei. Leukolla kyllä hei. Näytäksä?
Sama aikaan. Mä en Oho, saa pois. mä nielasin yhden. Ei juma. Noniin. Meno. Okei. Ai vittu. Ai vitsi se sattuu. Oho. Ai juma se sattuu suuhun. Oh. Ai vittu. Se sattuu oikeesti aivan paljon. Joo. Kiitos jos tykkäsit tästä haasteesta. Kumpi meistä hävisi? Sä Immerit eka? Joo. Jukka hävisi. Mä Moro.